No niin, katsotaan sitten seuraavaksi noita asiakastyytyväisyyskyselyitä, mitä pystyy myös hoitamaan HubSpotin kautta. Eli täältä jos lähdetään liikkeelle, niin täällä on vaihtoehtona tämmöinen custom survey, jonka pystyy sitten ihan itse määrittämään, minkälaisia kysymyksiä sinne haluaa. Ja sitten täällä on tällaisia niin kuin standardikyselyitä, mitä tyypillisesti käytetään. Eli CES, joka on sitten niin kuin tällainen vaikka tiettyä asiakaspalvelukokemukseen liittyvä kysely. Ja sitten voi olla tällainen CSAT, joka on sitten vaikka niin kuin verkkokauppa, että miten verkkokauppa-ostoskokemus oli mennyt. Ja sitten tällainen hyvin tyypillisesti käytetty NPS, joka sitten mittaa vähän tällaista niin kuin pidemmän aikavälin tyytyväisyyttä ja miten haluaa suosittelee yritystä muille. Saako näitä yhdistettyä jonkun näistä vakiokyselyistä tuohon custom-kyselyyn? Joo, hyvä kysymys. Saa, eli silloin valitaan vaan toi custom survey tuosta. Laitetaan seuraava ja sitten valitaan, että miten se kysely halutaan jaettavan. Eli tyypillinen on tietenkin sähköposti, että pystytään laittaa se tietylle joukolle sähköpostitse. Sitten tietenkin voidaan laittaa jaettavalla linkillä ja sitten uutena myöskin sitten, että voidaan tietylle sivulle laittaa se. Joo. Ja otetaan toi sähköpostivaihtoehto nyt tuosta. Ja täällä nyt sitten niin tosiaan täällä on mukana näitä esimerkiksi NPS, jos haluttaisiin lisätä, niin tuosta vaan otetaan se ja raahataan paikoilleen. Ja sitten voisi olla joku custom-kysymys täällä sitten, mikä laitetaan tuohon alkuun. Ja sitten laitetaan sille joku nimi, mitä pidit tästä demosta. No niin. Ja oliko niin, että voiko näitä NPS tai näitä vakioituja kyselyjä muokata samalla tapaa? Vai onko ne niin kuin lukossa? Joo. Ei pysty tosiaan näitä niin kuin itse kysymyksiä ei pysty muokkaamaan. Sen takia ne on niin kuin tällaisia standardikyselyitä, jotta ne tulokset ei myöskään vääristy niissä. Mutta sitten näitä, mitkä tulee sitten niinku tällaisia jatkokysymyksiä, voisit kertoa vielä vähän tarkemmin, niin näitä pystytään sitten muokkaamaan tätä tekstimuotoa. Hyvä. No sitten täällä on, mitä tapahtuu sen jälkeen, kun se on täytetty se kysely, niin näitä pystyy sitten muokkaamaan oman brändin mukaiseksi, että ne pystyy sitten omanlaista kuvat luomaan ja tietenkin myös nuo kiitostekstit sitten halutunlaisiksi. Sitten täällä on se sähköposti, joka siitä lähtee ja näitäkin pystyy sitten täältä näitä tekstejä ja personointeja esimerkiksi niin muokkaamaan halutunlaiseksi. Ja sitten kellä se lähtee, niin tässä nyt sitten se on yhdistetty tuohon CRM-tietoihin, niin pystytään sitten valitsemaan, että millaisella automaatiolla esimerkiksi se lähtee. Niin, tässä on tällaisia valmiita valintoja, että on tullut asiakkaaksi yli 30 päivää sitten, tai sitten voi ihan omat säännötkin sille luoda. Esimerkiksi just että jos olisi vaikka jonkun verkkokauppaostoksen jälkeen, niin se lähtisi saman tien siitä sitten henkilölle. Tai sitten on myös ihan staattisia listoja, jos halutaan sellaista käyttää. Ja sitten vielä, että millaisella niin kuin, viiveellä se lähtee tuosta, että lähteekö saman tien, kun se täyttää nuo ehdot vai sitten joskus jonkun ajan päästä. Ja tätäkin pystyy sitten, jos tietyn tyyppisissä kyselyissä, niin jos haluaa vaikka NPS vaikka kerran puolivuosittain tai kerran vuosittain toteuttaa, niin täällä on sitten myös mahdollista tehdä se, eli sitten ne lähtee ajasta sitten
väliajoa sitten asiakkaille. Mutta nyt kun meillä on tällainen custom server, niin sitä ei tuossa ole. Joo. Ja sitten viimeinen juttu vielä, että minkälaisia automaatiojuttuja sitten tästä niin kuin koitaan. Eli pystytään esimerkiksi laittaa sille jollekin, vaikka nyt kontaktionmistajalle sitten ilmoitus siitä että nyt on tämä kysely täytetty. Ja sitten täällä on myöskin esimerkiksi just siihen NPS:ään liittyen, niin nyt jos tulee vaikka tosi huono arvio 0-6, niin täältä pystyy sitten luomaan myöskin workflow ja laittaa vaikka sitten sisäisen ilmoituksen jollekin niin vaikka asiakaspalvelutiimin vetäjälle, että hei, nyt tuli huono arvio ja reagoi tähän ja ole yhteydessä asiakkaaseen. Joo, pystytään puuttumaan tilanteeseen niin kuin nopeasti. Jep. Ja tuossa ylhäällä taisi olla vielä sekin, vilautitko tuossa, jos kelaat vähän ylöspäin, Joo. Niin oli tuo tommonen send survey reminder email, että jos henkilö ei vastaa, siinä nyt näyttää olevan vakiona toi 1 päivä, ehkä itse koen sen aika aggressiiviseksi, jos tulee palautekyselyä ensin heti niin kuin päivän aikana vastaan, niin tulee muistutus, mutta siis kätevä kuitenkin niin käyttää sitä, laittaa jokin aikamäärä siihen, mutta ehkä toi päivä on vähän turha aggressiivinen. Joo, se ei ehkä tähän suomalaiseen makuun niin sovi, mutta kyllä, hyvä lisäys. Ja sitten täältä vaan tosiaan, kun kaikki on valmista, niin sitten voi julkaista ton kyselyn ja silloin ne lähtee sitten ennalta määritellyillä henkilöillä. Yes. Joo, ja täältä sitten pystytään myöskin katsomaan sitä, että miltä se näyttää ennen kuin aletaan sitä lähettämään. Eli täällä on tällainen preview, niin tässä on toi sähköpostinäkymä. Ja sitten täältä voidaan myöskin katsoa, että miltä sitten se itse kysely näyttää. Ja sitten viimeisenä vielä se kiitosviesti. Ja näitäkin pystyy sitten kaikkiin niin katsoa sitten myöskin tästä eri päätelaitteilla. Kätevä. Joo.